Elokuun 6. päivä. Hän vapauttaa vangit. Hän riisui aseet hallituksilta, valloilta ja asetti heidät julkisen häpeän alaiseksi. Hän sai heistä hänen kauttaan voiton riemun. Kolossalaiskirje 2. ja 15. jae. Erään kokoussarjan viimeisenä päivänä ystäväni ja minua pyydettiin tapaamaan tyttöä, josta sanottiin olevan riivaajan. Ajattelin heti, en usko. Aluksi luulin, että tyttö oli vain hysteerinen. Kun sitten puhuimme hänelle Jeesuksesta, hän alkoi kiroilla ja herjata hirveästi ja näimme, että hän oli voimakkaiden saatanallisen voimien vallassa. Hän hyökkäsi meitä kohti veitsien ja lasinsirpaleiden kanssa ja oli äärettömän väkivaltainen. 4 tunnin kuluttua hän kuitenkin vapautui ja antoi elämänsä Jeesukselle. Rukoilimme, että Pyhä Henki täyttäisi hänet. Pitkän taistelun aikana seuraavalla aseilla ja oli kaikkein voimakkain vaikutus Jesajan 53 luvun ristiinnaulitsemiskertomuksen ja ristiä koskevien jakeiden lukemisen samoin kuin Jeesuksen ristillä saaman voiton vetoamisella. Noin 1,5 vuotta myöhemmin sain kirjeen, jossa sanottiin, muistatko illan, jolloin autoit erästä tyttöä vapauttamaan kahleistaan? Minä olen se tyttö. Halusin kirjoittaa kertomukseni Kristuksen ihmeellistä teoista. Kirje jatkui kuvaileksella siitä, miten tyttö otti osaa elävän seurakunnan toimintaan ja evankeliointiin. Kirje päättyi sanoihin. Ylistys Herralle, sillä hän on voittanut nyt ja aina. Saan edelleen tietoja hänestä ja Jumalan voitosta hänen elämässään. Meidät on ristin kautta vapautettu vanhan elämämme kahleista. Meille on annettu uusi elämä. Roomalaiskirje 5 ja 6 saattaa kuitenkin viedä jonkin aikaa ennen kuin ymmärrämme vapautemme merkityksen. Voisimme verrata itseämme poliittiseen pakolaiseen, joka aina kulkiessa oven koputukseen hätkähtää ja tuntee olevansa uhattu. Kun paholainen syyttää meitä, yrittää hallita meitä syytöksillään, voimme aina vedota Kristuksen ristillä saamaan voittoon ja antaa kiusaajalle lähtöpassit. Herra, rukoilen, että tekisit Jeesuksen ristin voiton todelliseksi elämässäni erityisesti jonkun puolesta sitten. Tulisiko minun väsymättömästi vedota Kristuksen minun tai jonkin toisen puolesta saamani voittoon?